No kato, sulla on tullut viesti. 525. Joo. Tai mulla oli kännykkä kiinni. Joo. Tänään selviää sitten, että kuka sinä olet ja mistä sinä olet. Eikö sinulla että sä kaikki jo tiedät, kuka minä olen? No sen kyllä julkaisi Facebookissa kerran. No joo, no niin, no en itse asiassa, en kertonut mistä sinä oot. Joo, no eiköhän, mutta siellä on sitten kaikki ei ole kavereita Facebookissa sun muuta. No niitä tarpeeksi. Niin. Kyllä, semmoista. Että aloitellaan sitten. Vastahan tuo video tuli, mutta samahan nyt laittaa toinen, tämmönen nopea. Eikö semmos lähtee ajelee? Eikö sulle kolmas? No on jo kolmas, mutta mielestäni toista laittaa. Irkki on hyvä. Radio XM kannattaisi kuulla, tämä on yksi heistä juontajista ja tuota tullut tänne ja Masaradion studiolle. Joo.